Japani. Maa, joka tuskin kaipaa isommin esittelyä, jos tartuit tähän videoon. Tämä sarja seuraa matkaa Japanin päästä päähän ja sen varrella käsitellään historiaa, kulttuuria, uskontoa, luontoa ja pieniä yksityiskohtia sekä tavataan tosi mielenkiintoisia ihmisiä. Vaikka Japanissa on käynyt kuinka monta kertaa, siitä oppii silti joka kerta jotain uutta. Tän kaiken mä haluan yrittää myös jakaa teille. Tervetuloa matkalle halki Japanin Kushirosta Kagoshimaan. Aomorista etelään Japania halkoo vuoristo lähes koko Honshun saaren pituudelta. Se jakaa pääsaaren kahteen rannikkoalueeseen ja tällä kertaa me lähdettiin kohti Japaninmeren rannikkoa. Ensimmäisenä etappina Hirosakin kaupunki. Toi on huomisen päätähti. Hirosaki. Kivan näköinen kaupunki ainakin tällä hetkellä, mutta katsotaan huomenna tarkemmin valoisaan aikaan. Hirosaki on kaupunkina Aomoria paljon vanhempi, ja 1500-luvun samuraisotien yhteydessä siitä tuli Tsugaru-klaanin hallitsema linnakaupunki. 1800-luvun lopulla vanha Hirosakin lääni kuitenkin hajotettiin, ja siitä tuli osa Aomorin prefektuuria. Hyvää huomenta! Ollaan Hirosakin kaupungissa. Aamu on mitä parhain. On suhteellisen lämmin. Kerrankin yövyttiin pienessä ryokanissa, ja mulla Henkko on kova haitti päällä. Se johtuu siitä, että ensimmäistä kertaa nyt tämän Japanin reissun aikana me ollaan linnakaupungissa. Ja ne, jotka mut tuntee, tietää, että linnat on mun juttu. Tähän mennessä ollaan nähty tosi paljon kaikkea erilaista kaupunkikuvaa Hokkaidolta. Hokkaido on asutettu vasta paljon myöhemmin Japanissa kuin muu Japani, eli Honshu, Kyushu ja Shikokun saaret. Mutta tää niin sanottu vanha Japani, täällä kaupunkikuva on päässyt muodostumaan paljon aikaisemmin. Ja kaupunkikuva on kerrostunut historian päälle. Vähän niin kuin Sapporossa, niin Hirosakissa on ilmeisesti talvifestivaali jossain kohtaan tammikuussa. Ja mä oletan, että nämä liittyy siihen. Oi, kato, täällä on tämmönen... Täällä on ihan pöytä. Aika kotosa. Oikein viehättävää kaupunkikuvaa. Tästä on vedetty autotie matalaksi ja laitettu kävelytie. Temppeli. Ei omenoita. Kato, joo. Mihin ei voi istua. Ihan niin. No on syöty siellä. Toi viimeinen on vaan rontti. Niin sekin on lumealla. Ensimmäinen vallihauta eri Hori. Lähestytään linnaa. Japanissa on ollut keskiajalla satoja linnoja, joita rakennettiin 1600-luvulle saakka puolustustarkoitukseen ja myöhemmin samuraihallitsijoiden mahdin esittelemiseksi. Sotaisa samurai-aika, Sengoku-kausi ja sen jälkeinen rauhallinen Edo-kausi muuttivat koko Japania samurailuokan tarpeiden mukaisiksi. Linna-arkkitehtuuri oli uniikki alalajinsa ja puiset harjakattoiset linnantornit jykevien muurien päällä olivat täysin uusi näky matalan rakennuskannan maassa. Kukkulan päällä keskellä kaupunkia sijaitsevat linnat sekä niitä kiertävät vallihaudat muuttivat Japanin kaupunkikuvaa pysyvästi. Suurin osa vanhoista linnoista tuhoutui sodissa tai purettiin, mutta niin alkuperäisiä kuin rekonstruoituja linnoja on Japanissa yhä kymmeniä. Osa tämän matkan reiteistä ohjautui mun tutkimuskohteena olevien linnojen sijainnin mukaan, joten linnakaupungeissa tullaan vierailemaan jatkossakin. Jos linnojen merkitys Japanille kiinnostaa, tältä kanavalta löytyy myös tällä reissulla kuvattu lyhyt dokumentti niistä. Mielenkiintoinen anekdootti, toi meidän ryokan majatalo, missä me yövyttiin, oli nimeltään Kobori ryokan, eli pikkuvallihaudan ryokan. Kertoo siitä, että jossain siinä on kulkenut 3. vallihauta aikanaan. Mä oon nähnyt yhteensä 40 japanilaista linnaa tätä ennen, mutta tää on ensimmäinen vallihauta, joka on jäässä, jonka mä näen. Siis toi lyhty on lunta. Ihanaa. Joo. Linnan pääportti, eli Otemon. Tää on alkuperäinen 1600-luvulta, eli 400 vuotta vanha puurakennus. Se on tyypillinen japanilainen linnanportti. Valtavat puiset ovet
Ja tässä päällä on vartiotupa, mistä pystyy sitten kontrolloimaan kulkua. Tää on ollut ihan vartioittava linnoitus aikanaan. Hullu nähdä tätä vanhaa, satoja vuosia vanhaa Japania ja puurakennusta etenkin. Mä oon tottunut näkemään sitä Kiotossa ja muualla, mutta tää lumen keskellä, tää on jotenkin ihan niinku omanlaistaan. Semmonen atmosfääri, mitä mä en aiemmin kokenut. Hirosaki on tunnettu monesta asioistaan. Se on Japanin suurin omedoiden tuottaja. Ja lisäksi täällä on paljon löytöjä, muun muassa Japanin kivikaudelta, eli Jomon kaudelta, mutta vähän myöhäisempää ja silti hyvin vanhaa historiaa esittelee tämä paikka tässä. Nimittäin tämä on Japanin pohjoisin säilynyt alkuperäinen linna. Hirosakin linna. 1611 rakennettu Tenshu eli linnantorni, ja se on edelleen olemassa. Tuo ei ole itse asiassa ihan oikea paikka, vaan se on siirretty tosta mun takaa, tosta noin muurin ja vallihaudan reunalta, tohon noin vuonna 2015, koska toi linnan muuri piti korjata. Se oli sen verran huonokuntoinen. Tällä hetkellä on talvi, sisälle ei pääse, mutta tässä on meneillään valmistelut lumilyhtyfestivaaliin. Tässä on äsken koululaisia, jotka rakenteli noita lumilyhtyjä. Tästä on hyvä tietää se, että moni linna Edo-kauden jälkeen 1800-luvulla purettiin. Ja Hirosakille ei kuitenkaan käynyt niin. Tämä alkuperäinen linna, joka rakennettiin 1600-luvulla, paloi ja se rakennettiin vähän myöhemmin uudestaan pienempänä kolmikerroksisena, jotta se ei koettu niin isoksi uhaksi. Ja kävi niin, että tämä säästyi purkamiselta. Ja tämä alue, linna-alue eli linnan puisto Hirosakissa, on täynnä kirsikoita. Täällä on 3 vallihautaa, niitä reunustaa yli 2600 kirsikkapuuta, jotka on istutettu 130 vuotta sitten Edo-kauden jälkeen. Silloin kun tästä alueesta tehtiin linna-alueen jälkeen julkinen puisto. Tää linna, ajan patinoima vanha puurakennus ja vaalea laaste. Muistuttaa mua taas siitä, että Japanin arkkitehtuuri ja historia on vaan väilyttömän siistiä. Hyvin vaikea hahmottaa, mutta tuolla sumun seassa on Iwakivuori. Yli kilometrin korkuinen tulivuori. Okei, mitä nää on? Liittyy varmaan siihen lumilyhtyfestivaaliin, mutta tuolla on jotain tyyliin 200 iglua tossa tuon vallihaudan reunalla. Toi linna siirrettiin tonne vähän taaemmas, jotta nämä korjaustyöt voitiin aloittaa, ja 2025 ton linnanmuurin pitäisi olla viimein valmis ja linna siirretään takaisin paikalleen. Aika mielenkiintoista on se, että tuo linna siirrettiin vetämällä. Se laitettiin puupalkkien varaan ja ihmiset, paikalliset hirosakilaiset, veti sen tonne tämänhetkiselle paikalleen. Konnichiwa. Se on taas armeijan autoja ja se johtuu siitä, että vähän niin kuin Sapporossa lumifestivaalissa, niin täälläkin puolustusvoimien joukot auttaa näiden lumiveistosten teossa. Kiva yhteisöllisyyden fiba, kun oli paljon ihmisiä tekemässä lumiveistoksia ja vaan kävelemässä ja lenkkelemässä läpi tästä linna-alueelta. Jotenkin kiva rauhallinen olo, eikä yhtään semmoinen turistinen mesta muutenkaan. Silti tää on historiaa, tosi hyvin esitelty tää kaikki. Linna-alueet käsittivät Edo-kauden Japanissa koko kaupungin, jossa eri luokkien ja ammattien edustajat asuivat vallihautojen jakamina eri osissa kaupunkia. Sisimpien vallihautojen takana sijaitsivat usein samuraiden kortteerit, ja vanhoja samuraitaloja onkin säilynyt useissa linnakaupungeissa. Täällä on siis suurin osa niistä vanhoista taloista, mitä täällä samuraialueella on, niin on purettu. Täällä on muutamia tämmöisiä portteja, ja tää ruutukaava on sama. Täällä on pyritty säilyttämään sitä vanhaa fiilistä, mikä siinä samurai-alueessa on ollut. Eli tää on siis ollut se alue Ulomman vallihaudan takana, missä samurai-soturit on asunut perheineen. Muutama alkuperäinen talo on kuitenkin jäljellä. Osa niistä on kiinni,
Mutta ainakin yhden pitäisi olla auki. Käydään kattoo. Se on tässä. Hei, konnichiwa. Tää tässä on Iwata samurain vanha talo. Näitä taloja oli pitkin tätä aluetta aikanaan sen takia, koska tää linnan lähialue, eli uudemman vallihaudan lähialue, oli samuraiden, eli sitä linnaa puolustavien sotureiden asuinpaikkoja. Tää on ihan mieletön tää vanhan puun tuntu ja tuoksu. Paperiovet. Täällä on myös rekvisiittaa. Tässä on tää niin sanottu olohuone. Tulipesä keskellä lämmittää koko taloa. Täällä on toinen tulipesä. Ja täällä on keittiö. Tää on ihan ilmainen. Tänne saa vaan kävellä ja tulla katsomaan, että tää mukaan mies selittää tästä paikasta. 13代目ラストこちらの方。はいはいはい。で、やっぱりそうですね。で、この家をと土地を弘前市に寄贈したんですね。はい。それで弘前市が管理してるんです。この屋敷はちなみになんかどれぐらいなんか古いですか？220年ぐらい前。120年ぐらい。江戸時代、日本の徳川幕府の後期ですね。すごいですね。昔の侍はみんな腰に下げて。はい。こう。実は侍時代の江戸時代の城を研究していますよ。はい。低いでしょ？弘前のお城ね。それはそうですね。でもこの環境はなんか雪の城をなんか全然見たことがないんですから、そうですね。環境が一番いいと思います。そうですか。にしてはい。こういうふうにこっちは違うですよね。そうですね。神様ですから。はい。ありがとうございます。はい。はい、どうぞ。Se oli hieno kokemus ja aivan uskomattoman ihana heppu. Linna-alueen lähellä sijaitsee myös pieni museoalue Nebuta-myra. Hirosakilla on oma versio Aomorin Nebuta-festivaalista, ja museossa esitellään sen lisäksi Hirosakin kulttuuria, historiaa ja paikallisia soittimia. Nyt ollaan Hirosakin Nebuta-museossa. Eli Aomorissa tämä lyhtyfestivaali tunnetaan nimellä Nebuta, Hirosakissa Nebuta. Ja tässä oli äsken tämmöinen esitys, missä soitettiin shamisen luuttua ja näitä taikorumpuja. Ja me päästiin itsekin kokeilemaan niitä. Toi rummun voima tuossa lähellä, samalla kun sitä huilua soitettiin, se rytmi, se jotenkin tuntui koko kehossa. Sitä ei saanut kuvata, niin sitä ei ole filmillä, mutta se elää muistoissa ihanasti. Tässä on paljon vähemmän näitä kolmiulotteisia lyhtyjä, mistä Aomorin kaupungin Nebuta-festivaali oli tunnettu. Että täällä on enemmän totuttu näihin litteisiin tai kaksiulotteisiin lyhtyihin. Aika siistimestä. Siisti kokemus. Oli kivoja noi tyypit. Museo päätyy tämmöiseen varastoon, mitä lämmitellään näillä kaasulämmittimillä, joita on melkein joka paikassa täällä. こちらの建物は築300年以上経っている弘前城の殿様の米蔵になっています。当時のままになっています。ヒバの木を使っています。ヒバというのは少しずつしか成長しない木。そうですね。なので後ろのその柱ありますよね。柱。はい、これ。柱、そこまで成長するのに500年から600年かからないとこのくらいの大きい木にはならない。へえ。なので600年経った木を使ってこの蔵を建ててます。城の周りにはたくさ
建物の隣の町の名前は倉主町。蔵の主の町。このまま残ってます。そうですね。歴史がすごくなんかどうでしょう。具体的に感じるんですね。はい。たくさん日本のいいところも見てってください。はい。ぜひそうします。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。気をつけてね。Se on aika hemmetin hieno kokemus. Mä en odottanut tuolta museolta oikeastaan mitään hirveän ihmeellistä muuta kuin noita lyhtöjä, mutta siellä oli musiikkiesityksiä, sai itse kokeilla musiikin tekemistä. Tosi mielenkiintoista historiaa, ei vaan niistä lyhdyistä ja Matsurista, vaan koko Hirosakista ja siitä, miten se eroaa ylipäätään Aomorin muista kaupungeista. Ja loppuu vielä tämmönen hieman jäinen, mutta silti pittoreski japanilainen puutarha. Kerran niinku Osakassa. Mä näin siinä, että joku vaan kalasti Osakan linnan siitä, mikä toi on, Vallihaudasta. Ja siellä lukee, että ei saa kalastaa. Mut siinä vaan jengi kalasti. Sitten mitä sä te saa? Niinku oikeesti. Vanhoja saappaita. Jep, mut joo, se on hyvin kasuaalia. Ja hän on hyvin kasuaali. Huomenta. 2 hyvin nukutun yön jälkeen on aika sanoa sekä Hirosakille että koko Aomorin prefektuurille moikat. Ja nyt lähdetään täysin uuteen prefektuuriin, missä ei tullut käytyä aiemmin. Eli painellaan etelään Akitaan. Parin tunnin junamatka eessä. Pääsee näkemään talvisia maisemia. Ihan jees. Mut Hirosaki oli kiva kaupunki. Ilmapiiri on mukava. Kaikkialla on erittäin puhdasta jotenkin. Akitan yksi kuuluisimpia ja hienoimpia ulkoilmakylpyjä. Mä en kyllä tiedä mitä tästä sanoisi enää tässä kohtaa. Jos se ei tuu, niin sit ollaan pahas pulassa.